By the rivers of Babylon, there is a dawn. Kaikille täältä Savonlinnan tuomiokirkosta. Kanssani on täällä kanttorit Minna Raassina ja Mika Siekkinen. Kuulemme heiltä kohta lisääkin musiikkia tänään. Minun nimi on Oittisen Kaisa ja meitä on tekniikassa auttamassa useampikin henkilö. Minna, mitä me kuulimmekaan äsken ja mitä vielä kuulemme? Mitä olet miettinyt viime aikoina? No, olen ollut vähän tuon aloituslaulun tunnelmissa. Meillä oli pääsiäissunnuntai-iltana gospel-konsertti Tiittalan kartanossa kanttorivoimin. Ja siellä oli mukana myös tämä äsken esittämämme laulu Rivers of Babylon. Sen teksti on psalmista 137. Hieno kappale ja hienoa, että lauloitte myös kanttorien kanssa Tiittalan kartanosta. Vieläkin taitaa siellä heidän Facebook-sivuilta päästä kuuntelemaan. Luen meille psalmista 96. Laula Herralle maa. Laulakaa Herralle maan asukkaat. Laulakaa Herralle, ylistäkää hänen nimeään. Kertokaa päivästä päivään ilosanomaa hänen avustaan. Julistakaa hänen kunniaansa. Ilmoittakaa hänen ihmetekojaan kaikille kansalle. Suuri on Herra. Ylistäkää häntä. Eivät ole jumalia toisten kansojen jumalat, mutta Herra on taivaitten luoja. Hänen on loisto ja hänen on kunnia. Hänen pyhäkössään on voima ja kirkkaus. Näinä aikoina ei ole välttämättä niin helppo löytää ilon aiheita, mutta Kaisa, olit kysellyt
ihmisiltä tätä iltaa varten, mikä heille tuo iloa. Kyllä, eri ikäisiltä ihmisiltä ihan tätä iltavartautta varten tahtoivat jotain kertoa, kun kysyin. Yhteenkuuluvuus etäisyyksistä riippumatta on monien erilaistenkin ihmisten ja tietenkin eri ikäistenkin välillä ollut monen mielessä. Joku on iloinut lasten tai omien ja toisten lasten hauskoista tokaisuista arjen puuhien keskeltä. Moni on iloinut musiikista, kuten me saamme tänä iltana siitä varmaan lohtua tai iloa. Ja erilaisia tapoja on tietenkin, vaikka ihan perinteisen radion kautta on moni kuulemma nyt enemmän kuunnellut musiikkia. Joku on tehnyt, varmaan monikin, toki enemmän hyvää ruokaa. Toinen on ollut töissä kiireinen, toinen iloinut siitä, että osittaisesta työttömyydestä huolimatta on tullut työtä. Joku on seurannut, ja ehkä sinäkin, kuulija, en tiedä miten Minna, kevään merkkejä luonnossa ja iloinut valosta. Toki. Tänä keväänä moni voi sinnitellä elämän tilanteessa, joka on monella tavalla outo ja uusi. Tämä on kaikille enemmän tai vähemmän outo kevät. Kuitenkin pääsiäisen sanoma jatkuu ja se on ikuinen meitä kaikkia varten. Ilo sanomana kaiken keskellä on, että Jeesus voitti kuoleman vallan. Se on lupaus siitä, että valo voittaa ja elämä voittaa kuoleman. Vaikka valo olisi elämässä peitossa välillä, Jumala näkee huomiseen ja tulevaisuuteen. Hän on riippumaton ajasta. Hän tuli aikaan vapahtajana Jeesuksena, joka on kanssamme valona ja toivona. Tuntui miltä tuntui, surussa, hädässä, ilossa. Voimme yhdessä rukoilla Jeesuksen opettaman Isä meidän -rukouksen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Kiitos, kun olit mukana. Pyydetään vielä siunausta Jaakko Löytyn sanoin ja sävelin.